Joo. No niin, kuten te otsikosta näettekin, niin me testataan ja unboxataan tänään 2 erilaista, tai niinku 1 kuutio ja 1 Speedcube timer. Aloitetaan mun ekasta kubesta. No, pistetään nyt tänne. Tässä Rubikin valmistama. Tää on ollut jotain 2 vuotta, joo, mut ei sen enempää. Mä tykkään tehdä. Sitten latte on saanut tällaisen. Joo, sekin on samanlainen Rubikin kuutio. Et niin. Sitten eka mun tilaama kuutio on tässä Pyraminx. Joo. Sitten mun toinen kuutio, tai niinku toinen Pyraminx. Sitten joku random kube, pastellin sävyinen. Niin. Osia tohon Pyraminxiin. kakkonen. Mulla on näitäkin 2, mut ei päätynyt videolle. Niin. Mojyn kube. Ja me avataan nyt eka tää Speedcube. Noniin, avataan. Niin. Ohjeet. Miten isot nää ohjeet on? Miten? No. King Kong. En mä jaksa lukea näitä. Mites? Aletaan käyttämään. Otetaan ne nappulat nopea joka ikinen. Ja nyt painetaan. Miksei tää nyt ota? Mitä? No niin, no mitä? No niin. Siitä voi 5 sekuntia. Noin. Otetaan sitten. Ja sitten unboxattava kube. GUI Speedcube King Kong. No niin. Siinä on sitten Mirror Cube. Et niin. Ei se ole mitenkään ihmeellinen kube. Mut on tää silleen vaan, että tää kääntyy vaan omituisesti. No, siinä taisi olla video ja moikka, tilaa kanava.